tulee toinen video tältä päivältä, eli Apples. Ja nyt pelataan myös toisessa klassa mun tekevää peli, joka on Apples and Donuts Shops Simulator. Eli Apples and Donuts Shops Simulator Beta 0.1 version release. Nyt pelataan tätä. Pitää ottaa näitä omenoita kiinni ja sitten pitää voittaa. Että, joo. Se on tullut aika hauska idea, kun tää on tosi hauska video. Ja sitten tässä kissa on niinku ottaa näitä omenoita, Täällä tippuu omenoita alas, se osuu tähän kissaan ja sitten se tää. Niin. Tää tulee olla aika lyhyt video. Tästä ei tule mikään shortsi. Kun mä voisin tää 2 kertaa varmuuden varrella, että tästä ei tule shortsi. Mä katon sitten. Tästä on shortsi, mistä mä sulle. Tää ehkä entäs olisi kakkosen. Tai ehkä teettäis olisi kakkosen, koska on niin pieni peleitä. Nyt. Onks tää shortsi? Ei oo. Ehkä mä sitten jää sitä uudestaan. Tää video tässä minuuttia. Tästä nyt on vähän muuta lämpöitä pelejä. Tässä oli yksi. Tää on joku 3D. Siinä on noin. Siinä on tommoset. Pysty mennä kauas. Pois sitten kauas lähelle. Sitten muistaakseni täällä on joku secret. Mikä se oli? Tää. Miinus 412. Siis et ei se. Miinus 200 ja miinus 100. Miinus 200. X on miinus 200. Ja sitten mä hyppään. Tuossa on tullut talo. Se vaihtuu. Okei, ehkä mä... Tää oli aika shortti. Nyt seuraavaan. Ja että laita tykkäystä ja tilaa kanavalle, että te saatte ilmaiset muistutukset mun uusiin videoihin. Ja heippa! Jos mä löysin tällaisen 118 platformer again. Ei. Tää on ihan hirveä. Mä korjaan tän. Ei. Kosketaanko? Älä mene alas. Se menee aina alas. Se on Dovn. Korjataan pelejä.com. Siene. Siniene. Se on väärin kirjoitettu. Down. Siniene. Siniene.
Se on 20. Ja. Se on väärin. Tää peli on rikki, ehkä tätä voidaan. Mene masinkaan. Olen eksynyt. Okei. Okay. Tää on väärinpäin. Okei. Okay. Mä otan. Olen eksynyt. No niin, tänne. Level 2. Ei tää toimi. Meidän aurinko. Oh, siellä on lava. Tupla V, paina nuoli 444. Tupla V, 444. Paina alas nuoli. Tupla V, miksi tupla V menee alaspäin? Tässä on omituinen kontrolli. Toivottavasti sitä ei liiku, mut... Miten mä saada ton pois? Mitä? Mä sikoin tän pelin taas. Okei, nyt mä takas siellä Suomessa heatsit. Tuo on kirjoitettu väärin, heats. Ei heats. Mä en voi edes kuulla tälle suomeksi, kyllä voi, mutta... Siinä kestää hetken aikaa. Katso Suomi. Ollaan heltit, mitä ei näy missään. Mikä toi ääni oli? Koulu. Tommonen. Perillä. Tuon olisi pitänyt puhua, mutta se ei nyt puhunut. Osu laava. No. Ehkä tää video loppu tässä. Heippa! Ei loppunutkaan. Mä löysin vielä yhden. Mä ehkä sitten editoissa laskempana, kun näitä on... Nyt se on tuolla. Nyt. Tää lintu. Noniin. Että tän nimi on The Dark Souls. Keksin myös yhden toisenkin. No, tästä videosta ehkä sitten tulee aika pitkä tästä Slamdunk Games. Mä en tiedä, kuinka tässä on, mutta... Joo, mä oon annut jossain Slamdunk välissä on niin nyt. Ehkä mä sanon tän nyt toisen kerran, mutta laita peukkua ja tilaa kanava. Se on aivan ilmasta. Sitten saa tämän. Joo, saat sen. Se on ilmainen kakku teille, jos tilaatte. Ei oikeesti. Vitsi oli. Ei oikeesti oo mitään kakkua, jos tilaa. Kyllä voitte juhlia sitä, että tilaatte mun kanavaa, mutta se on vähän omituista, että tilauksista voi juhlia. Kyllä tilauksessa voi juhlia. Jos saa pitkästä aikaa tilauksen, niin sitten siitä voi juhlia. Hänen juhlansa, joka tilasi. Hänen ansiosta tuli ne juhlat. Nyt ehkä tää Slamdon peli oli tässä. Ups, video jäi päälle, mutta tässä on nyt vika Slamdon peli. Tämän nimi on New Fields Loops. Tänne ei vielä pääse, mutta tänne pääsee ja tänne pääsee. Mennäänkö tänne? Tuolla on tuolla vihollinen ja sitten tuolla on tuolla vihollinen. Ja se tänne ja se tuolla
tullaan paikkaamassa. Tuolla on tuolla nuoli ja se asuttaa tuonne puolustamassa heille. Ja sitten, no. Se oli aika lyhyt, mut heippa!